Joo, mäkin voi. No hoidetaan Taurus ja sitten jatketaan eteenpäin no, niin. Normaalisti. Armeita solareita. Ei tiedä minun riisi. No, mä tiputin sen makee alas vittu. Se on tuolla noin sen ruumis vittu. Mä sanotaan tälleen tähän pupuhuudessa. Kävelen vittu. Solitale! Solitale! Ove ove ove! No tulee, tulee, tulee vittu sitä tieltä! This is where we make our stand. Ai vittu! Okei, valmiina jätkät. Akko! Se kilometri! Solari, älä vittu tuu tielle! Mä en pystyny edes päästä. Voi vittu, tervetuloa! Tervetuloa boss fight, vittu. Mikko mä vihaan tätä? Ei hätää, sit meitä on kaksi! Tää iso runkari ei voida minä kajako. Ihme se vitun tynnyrimies oli ikaa. Ai niin se oli täällä ihme tuolla noin. Saatana! Se oli enemmänkin ahistava kuin pelo, vittu vaikee. Koira vedessä mä heitän tää tulipallolla. Aha, koira kuolee yhdessä. Mitä mä katon, mä oon pelannut ennenkin, hei. Oho, mit jätkä niinku läski ei mahu tästä. Oi jumalauta, noi hele... Se oli joku helvetin blowdart jossain perseessä, vittu. Nyt nopeesti tää näin. I don't have much time. Go, go, go! Tule! Näin. Perkele, multa loppu siirappi. Nainen! Mene! Light the bonfire! Herras, herra, naiset ensin. Pitäskö mun ottaa ihan nää full pyromancer setti nopee? Että on varsinkin vittu resistantti tulelle. Mutta vittu ei tule et iske muhun ko vittu. Ota vähän armoria pois, niin on nopeampi. Sama täällä. Tää no ei itse asiassa en oo. Ota että Mildred ihan spawnaa. Rauhoitu itse. Ei se tuu. Me ei oo. Siis Kangaslammen aikana on semmonen avopot. Ei loo! Päivitetään mun Pyroman sitten ensin pääs. Vähän tämä tarkoittaa vittu tuhoon noin. Sori, en pysty, mä tapaan tai vittu Godzillan kokoista perhosta täällä näin. Vittu isää sieltä. Vittu!